Asioita illassa lavan koosta ja orkesterista riippuen. Me vierailimme Jyväskylässä Kuikan lavalla, joka tänä vuonna viettää 60-vuotisjuhliaan. Kesän aikana siellä pyörähtelee pitkälti yli 10 000 tanssijaa. Perinteikäs Kuikan lava Jyväskylässä houkuttelee tanssikansaa valssin pyörteisiin. Sydänkesällä tanssit järjestetään talkoovoimin 2 viikossa. Mikä tanssimisessa on mukavaa? Sanotaanko näin, että pääsee mies kerrankin viemään naista miten haluaa, vaikka on naisten tanssit. Se on tässä parasta. Joo, ja sitten on liikunta, sosiaalisuus, iloisuus, musiikki. Kuikan lavalla on tanssittu yhtäjaksoisesti jo 60 kesää. Viime vuosina tansseja on järjestetty 30 kesässä. Mikä on lavan pitkän iän salaisuus? Hyvät yhtyöt, se on ehdottomasti tärkein asia, mutta myöskin sitten se palveluvalikoima, mitä meillä täällä on, se on myöskin tärkeää. Hyvät sosiaalitilat, meillä on uusittu olutmaja, pihaympäristö on laitettu kuntoon. Ne pitää olla, koska asiakkaat nykypäivänä ovat hyvin vaativia. Vaikka itse lava onkin jo eläkeiässä, niin monet tanssijat ovat vielä kaukana siitä. Nuorimmat ovat alta parikymppisiä. Kyllähän tämmöiset nopeat on tietysti aina kivoja. Siis siinä saa ilmaista itseä aika hyvästi. Niin. Mutta kaikki on kivaa. Illan orkesteri Pekka Niskan pojat soittaa monipuolista tanssimusiikkia. Parketilla pyörättelee 400 tanssijaa. Mikä tekee tästä lavasta sellaisen, että tykkää täällä käydä? Hyvät tanssittajat varmaan. Se on ehkä se paras juttu. Ja hyvä musiikki tietysti, että tänä kesänä on ollut mun mielestä. Varsinkin täällä keskiviikkoisin mukavia tansseja. Lavatanssikausi jatkuu Kuikassa elokuun loppuun. Monilla kesälavoilla tanssitaan vielä syyskuussa ja muutamilla myös lokakuussa. Vähän epävakaisissa